Etäkorpivarassarja on 2-0 ja teillä on perjantaina kotipeli. Mites joukkue siihen nyt valmistautuu? No valmistaudutaan samalla lailla kuin tähänkin asti, eli tästä pidetään päät ylhäällä ensinnäkin tämän pelin jälkeen, että tässä on kaksi tosi hyvää joukkuetta mun mielestä, mutta edelleen mä luotan täysin meidän jengiin ja mä uskon, että tää menee viidenteen peliin, mutta varmasti kovaa vääntöä tulee taas perjantaina, että tänäänkin molemmilla jengillä oli hetkensä ja Pekka käytti oman hetken sit paremmin siinä lopussa, että molemmat pelit on aika tiukkoja. Mihin ne on sun mielestä kääntynyt? No niin kuin mä sanoin, niin tosi pieniin asioihin, että molemmilla jengillä tulee vuorotellen semmonen flow-hetki ja sitten ne on pieniä asioita, virheitä, mitä me ollaan tehty. Tänään meillä tuli liikaa menetyksiä, pitää korjata se seuraavaan peliin, että saadaan parannettua. Mutta niin, itseluottamus on kova, että perjantaina käännetään siellä voitoksi ja tullaan tänne neljänteen peliin. Kyllä mä luotan täysin meidän joukkueeseen.